raskana ollessa myöskin on kiva pitää itsestään huolta. Täällä Milagrossa mulle Manna tekee kynnet ja Minna hoitaa sokeroinnin ja tänään onkin sitten vuorossa Minnan sokerointi. Sokerointi olisi sitten tosiaan luvassa ja kuten voitte kuvitella, että kun on vatsa, niin näkymää itsellä tonne alaspäin ei ihan kauheasti ole. Mulla tehdään brasilialainen sokerointi ja mitä se tarkoittaa, niin siitä voitte lukea lisää tuossa tekstistä. Mutta tosiaan mä olen menossa pikkuhiljaa sokerointiin ja vaikeeta se on itse tämän mahan takaa nähdä ja mä voin ottaa tuossa pari stillikuvaa ja näyttää mikä on mun näkökulma täältä päin katsottuna, niin voitte kuvitella, että on kiva, että tämän sokeroinnin hoitaa joku muu kuin minä. Okei, sokerointi on suoritettu ja totuuden hetki. Sattuiko se? No kyllähän se vähän kirpasee. Ja itse asiassa nyt raskana on pikkasen vielä ehkä vähän herkempänäkin, mutta kyllä sen kestää ja kauneuden eteenhän täytyy aina välillä vähän kärsiä, niin kyllä tänne uskaltaa tulla ja Minna on oikein hellävarainen tässä sokeroinnissa, niin suosittelen kyllä lämpimästi kaikille. Todella helppoa ja nopeata toimintaa.